aihe on paska rakkaustarina. Sä mennä paskaa rakkaustarina saman jalkuun. Okei. Rakkaat ystävät jälleen kerran. Mä en oo suunnitellut mitään etukäteen, jos mä epäonnistun täydellisesti, niin mä annan teille täyden luvan laittaa tämän YouTubeen otsikolla Roope Salminen Rolasitse Joensuussa. Se menee näin. Okei. Toinen antoi mulle sanan, mun pitää keksiä siitä jotakin äkkiä. Mun pitää keksiä räppi, jonka aiheena on skätti. Skätti, siis se pornon alagenre, jossa tulee ulostetta perseestä suoraan mun naamaa. Ja mä oon silleen, täällä sisällä en tuu koskaan mistään enää saamaan. Ja sitten alkaa mun housut käymään narina. Mä valun ulostetta, tää on paska rakkaustarina. Kirsikka, ja sitten mennään kirsikkaan. Tää on sellainen aihe, mistä meitsi kyllä hirveesti dikkaa. Kun mä menen poimimaan kirsikoita metsistä. Sä oot silleen, että oot sä täällä kirsikoita etsimäs? Mä oon silleen, totta kai mä oon, enkä mitään vadelmoita. Mä tän varjan poiminta kissan voita. Sä oot silleen, että mene johonkin muuhun. Et sä tiedä, että kirsikat kasvaa tuolla kirsikkapuuhun. Ja sitten mennään johonkin vastaan. Olet ikinä kuullut, täällä on monta Valion tehdasta. Jep, todellakin Joensuun kaupungissa on yksi paikka, jossa on tosi vaarallista olla silloin, jos ja maito alkaa sua pierrettää. Niin silloin mä sanon sulle vaan, että voi että. Ja silloin sulla on käynyt tuuri tosi paska, kun sä et koskaan tuu kohtaamaan Valion tehdasta. Valion tehtaalla sä voit tehdä päiviä ja öitä. Valion tehtaalla on tosi kivaa tehdä töitä. Valion tehtaalla päivä voi olla rankka, mut Valion tehtaalla maksetaan aivan tarpeeksi palkkaa. Eikö niin? No mä en tiedä susta, mut mä en ainakaan toivo kenellekään tehdastyöläiselle palkankorotusta. Näin se homma vaan toimii. Mä toivon, että Valion tehtaan pomot mut pikkujouluksi toimii. Koska mä oon teidän puolella. Näin tää kapitalismi toimii täällä Suomessa. Näin se vaan menee. Me täällä juhlitaan työläisiä ja vietetään kissan päiviä ja näin se vaan menee. Me tehdään tehtaalla duunia, kunnes bossien levikset repee. Ja todellakin näin se vaan menee. Teillä on paljon tarmoa työläisille tänään arvoa. Hei! Mä otan teille sitten Rantakylän gettoon seuraava. Rantakylän getto. Let's go. Okei. Mä joudun katsoa teille sanomaan, että tosissaan sä et oo. En oo kuullutkaan, että jotain sussa on getto. Mut mä kuulen tänään ja mä sille ahaa. Mä voin käsitellä tän getto, vaikka nimi ei ookaan Masa. Mä tiedän mitä sille pitäis tehdä. Pitäis tasottaa sinne vaikka muutaman lehmän. Ja todellakin voin sitä testaa. Unohtakaa getto, testakaa navettaa. Te voitte laittaa kaikki ketkä siellä getossa tai ette asuu. Laitakaa ne duuniin. Laitakaa sinne navetta pystyy. Ostakaa sinne pari lampaita ja lehmiä ja vaikka muutama muuli. Gettosellakin. Mä toivon, että tää getto-homma ei ratkea jo todella pian. Ja jos niillä ei oo parempi ehdotuksia kuin mun, niin voi vittu mä sanon vaan, että onpa kiva. Toisin menee aihe. Se on vauva-arki. Vauva-arki? Joo. Okei. Kuukautta sitten oli kiva ja nyt te koittaa harmi nimetään vauva-arki. Se vaan menee, näin se on mitä taikaa silloin kun sä vaihdat vaipaa eikä se lopu ikinä. Ja todellakin ja sit kun sä oot tehnyt sen niin alkaa se vikinä. Ja sit sä voit vaan ne paska kädessä huokaa. Ihan kun baby mä tuon sulle ruokaa. Ja sit sä meet jotain pulloa lämmittää. Ja saat sinne päin tuolle 2 vuoteen kännissä. Ja sä mietit että mitä tää edes tarkoittaa. Sun tekis mieli se vauva syliin ottaa. Ja sit se on siinä ja kaikki on taas täydellistä. Ja sä et välitä yhtään mistään. Sä valut paskaa ja kusta joka paikassa. Mut silti tää siitä muistuttaa taivaasta. Ja sä pidät sitä siinä sylissä. Ja hetken aikaa ja molemmat ootte niin hyvissä. Ja te ootte siinä vai kuinka kauan. Ja sä rakastat arkeen kanssa tän vauva. Kaikki on niin täydellistä se hetki. Ja sä haluat aloittaa elämän mitä sen retken. Tän tyypin kanssa kunnes se täyttää 18. Mä tossa on sydämet koskaan poistaa. Ja sano vaikka arki olis rankkaa. Ja sä oot kaikis maailman paras paikkaa. Todellakin ja vaikka arki painaa. Niin mä lupaan vauva mä tuun rakastaa sua aina. Se on lekuri. Okei. No
mä kerron jotain uutta. Mä kerron teille uutta kuulumista Joensuusta. Koska Joensuu on kuulemma sellainen paikka, että sinne tulee välille kuria aika. Ne tulee viettää monta hetkiä, viettää salaista lenneretkiä. Todellakin eikä siinä oo mitään syytä, ettei voi paljastaa puolisolle niiden ystävyyttä. Joo, siinä taitaa olla jotain vähän salaista. Mä sen tänne asti haistan, kun mä katon miten te katsotte toisianne. Kumpi teistä kuuluu päälle, kumpi alle. Mä en tiedä mitä tää vois tarkoittaa, mutta voin tiedä molemmat kukaan ottaa. Me voidaan mennä tuki yhdessä teidän välistä kemiaa, ja sit mä voin lähteä siinä vaikka kinjaa. Ei jättä teidät kahdestaan tutustumaan toisiinne. Mennään vaikka sinne tai minne, ihan sama mihin mennään, niin se on uutta. Tervetuloa, me ollaan taas Joensuussa ja tullaan tänne uudestaan. Jos mä käynyt Joensuussa, niin tuu testaa. Oh, tää on tosi kiva paikka, mäkin sitä menee kohta lekuria vaikka. Oh, ja niiden lapsista tulee tosi fiksuin, jos sä tykkää, niin päädy rikkuun. Todellakin mä en tyydy mihinkään muuhun. Tervetuloa